taas aikamoinen uutisviikko ja odotetuin uutinen liittyy tietenkin siihen, mikä sopii yhteen minkäkin kanssa, sininen, punainen, vihreä, miten näitä mätsetään yhteen. Kaikki tiedätte, mistä mä puhun, kyllä, kyllä. Siitä, että TikTokissa opetetaan nyt pukeutumaan 80-luvun värianalyysin mukaan. Kyllä, ja mä olen soft summer. No joo, siis oikeestihan mä haluan puhua hallitusneuvotteluista ja Petteri Orposta, jonka värianalyysin tulos on muuten winter is coming. Siis Orpohan on nyt tehnyt vaaleista saakka ihan omaa värianalyysiä ja torstaina hän sitten totesi, että hänelle sopii tosi huonosti punaiset ja vihreät. Eli nämä neljä on ulkona hallitusneuvotteluista. Sen sijaan tulevasta hallituksesta alkaa neuvotella tämä sinisävyinen nelikko, kokoomus, perussuomalaiset, kristillisdemokraatit ja RKP. Hetkinen, unohdinko mä nyt jonkun? Liike Nyt! Niitä ei olla taas kannattamassa mukaan mihinkään. Mä en usko, että meistä on niin kuin... me ei sovita tähän palapeliin, kun meitä on yksi kansanedustaja vaan. Teitä on vaan yksi. Mut Jallis, jos sulla on vaan yksi pala, eikä se sovi millään siihen palapeliin, niin silloin se on väärä peli sille palalle. Et pitäisikö sun kokeilla jotain kimbleä tai jotain? Tai sit pitäisi olla vaan sellainen yhden palan palapeli nimeltä Liike Nyt. Se olisi kätevä. Mut Orpon valinta on siis selvillä. Eikä se ollut kovin iso yllätys, koska esimerkiksi kristillisdemokraattien puheenjohtajalta Sari Essayahilta, jonka värianalyysitulos on muuten Brown Zebra. Häneltä petti pokka jo tuossa alkuviikosta. Tarvittaessa voimme ottaa niin monta ministerin paikkaa vastaan, kun niitä on mahdollista saada. No tietenkin. Kyllähän jo Jeesuskin aikanaan totesi, että antakaa kaikkien ministerisalkkujen tulla tyköni. Mutta Essayah, sehän toimii ihan oikein. Siis tyhmä ei ole se, joka pyytää, vaan se, joka antaa. Mikä on muuten todennäköisesti myös Orpon hallituksen tuleva linja sosiaaliturvan kanssa. Mut kokoomuksen tärkein kumppani tulevassa hallituksessa olisi kuitenkin perussuomalaiset, jonka kanssa sillä on ollut erimielisyyksiä etenkin EU:sta ja maahanmuutosta. Mutta perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra, jonka värianalyysin tulos on muuten Trio Erectus. Erittäin harvinainen, mutta mätsää todella hyvin. Siis Purra kertoi jo tiistaina, että puolue tavoittelee hallituspaikkaa ihan tosissaan. Me emme ole tehneet minkäänlaista teatteria missään vaiheessa, vaan vastanneet tunnustelijan kysymyksiin hyvin rehellisesti omasta ohjelmastamme käsin. Samaan aikaan vastaavasti tehneet myös kädenojennuksia. Wow, persut on tehnyt kädenojennuksia siis. Riikka, en tiedä, onko toi viisasta, koska niistä teidän kädenojennuksista on aikaisemmin tullut aika paljon sanomista. Itse asiassa vielä muutama vuosi sitten myös Petteri Orpo oli sitä mieltä, että näitä persujen kädenojennuksia on ollut vähän liikaakin. Nimittäin vuonna 2017, kun persujen puheenjohtajaksi valittiin tämä jantteri tässä, eli siis Jussi Halla-aho, jonka värianalyysin tulos on muuten Whiter Shade of Pale, niin silloin... Silloin 2017 Petteri Orpo ja keskustan Juha Sipilä ilmoitti, että heillä ei ole enää edellytyksiä yhteistyölle perussuomalaisten kanssa, ja ne heitti persut pois hallituksesta. Ja silloin Orpo sanoi suoraan, että perussuomalaisten arvopohja poikkeaa niin rajusti meidän arvopohjasta, se on vastoin meille pyhimpiä arvoja, ihmisarvoa, ihmisoikeuksia, ihmisyyden käsitystä, avoimuutta, kansainvälisyyttä. Ja Orpo korosti vielä että mikään määrä pragmaattisuutta ei saa ajaa meitä törmäyskyrsille perusarvojamme vastaan. Jämäkkää puhetta, mutta arvatkaa, miten Orpo aikoo persujen kanssa nyt asioita lähestyä. Kun asioita lähestytään pragmaattisesti, niin mä uskon, että ne yhdistävät ratkaisut, jotka on Suomen kannalta parasta, niin ne on sieltä löydettävissä. Niin. Hetkinen, Petteri, nytkö sä ootkin sitten pragmaattinen? Mitä kävi sille kansainvälisyydelle, ihmisoikeuksille ja mitä arvoja teillä nyt olikaan? Ja mä en koe, että niissä asioissa, joissa on eroja, ettemme pystyisi löytämään pragmaattisia ratkaisuja. Näin. No mut hei. Joskus perusarvot ja persuarvot nyt vaan törmää toisiinsa ja silloin on vaan oltava pragmaattinen.
Okei, mutta nyt vähän jännitetään sitä, että minkälaisiin pragmaattisiin ratkaisuihin esimerkiksi maahanmuuton kanssa päädytään ja minkälaisiin värianalyyseihin ihmisoikeudessa jatkossa Suomessa perustuu. Mut tämä on ollut vauhdikas viikko kotimaan politiikassa, mutta on ulkomaillakin tapahtunut. Nimittäin Jenkeissä on ensi vuonna presidentinvaalit ja tällä viikolla tämä harmaa pantteri Joe Biden, Yhdysvaltain presidentti ja ainoa presidentti maailmassa, jonka vappunaamari näyttää elävämmältä kuin sen oikea naama, Biden nousi otsikoihin, kun kerrottiin, että hän hakee jatkokautta. Ja jatkokauden hakeminen on tietenkin arvostettavaa sinnikkyyttä, koska Joe Biden on itse jo jatkoajalla. Ja Biden polkas kampanjansa käyntiin amerikkalaistain dramaattisella videolla, jolla oli oikeastaan vain yksi viesti. Freedom. Personal freedom is fundamental to who we are as Americans. Stand up for our personal freedom. More freedom or less freedom. Freedom. Freedom! Siis yksi freedom vielä lisää tohon, niin toi olisi ollut Braveheart. Mut Bidenin tie pressaksi, niin se ei ole mitenkään selvä, koska etenkin Bidenin korkea ikä huolestuttaa nihkeästi ehdokkuuteen suhtautuvia amerikkalaisia. Eikä mikään ihme, koska viime aikoina on nähty sellaisia otsikoita kuin Biden hortoili Valkoisen talon puutarhassa, Joe Biden huhuili kuolleen kansanedustajan perään ja Joe Biden höpisi lapselle outoja. Siis hortoilua, höpinää ja kuolleiden huhuilua. Toi ei kuulosta presidentin toiminnalta, ei. Toi kuulostaa siltä, että se on ollut Riku ja Tunnan kanssa ajahuaskatripillä. Mutta Biden kuitenkin selvästi kokee, että häntä tarvitaan. Siis se perusteli päätöstään sanomalla, jokainen sukupolvi kohtaa hetken, jolloin sen on puolustettava demokratiaa, ja tämä on meidän hetkemme. No eikä ole! Tämä on mun sukupolven hetki. Sä oot niin vanha, että sun sukupolven hetki oli silloin, kun spartalaiset taisteli persialaisia vastaan Termopylaissa. Sillä, että demokratia olisi uhattuna, niin Biden tietenkin viittasi siihen, että tämä mies tässä, Donald Trump, Yhdysvaltain entinen presidentti ja työväenopiston savityökurssilla tehty Danny, on asettumassa ehdolle republikaanien riveistä. Ja siinä, missä Joe Biden on ollut otsikoissa vanhuuden höperöiden takia, niin Trumpista on viime aikoina kerrottu muun muassa, että Trumpille on luettu 34 syytettä ja Trumpin seuraavat syytteet voivat olla jo nurkan takana. Joten ei ihme, että noin 60% amerikkalaisista ei halua, että Trumpista tulee republikaanien ehdokas. Eli tulos on varmaan helppo voitto Bidenille, mutta ei, nimittäin 3/4 amerikkalaisista ei haluaisi hänen asettuvan ehdolle. Eli ensi vuonna Jenkeissä voi olla vaalit, joiden kumpaakaan ehdokasta oikein kukaan ei edes haluaisi ehdolle. Siis Jenkeillä on poliittinen järjestelmä, joka onnistuu ilmeisesti valitsemaan tästä 300 miljoonaista kansasta ne kaksi ihmistä, joita ei ainakaan kannattaisi valita pressaksi. Tuo on vähän sama kuin jos Ylelle järjestettäisiin uuden musiikin kilpailu, jossa ainoat vaihtoehdot on Matti tai Teppo.